Mä itse kyllä niin kuin, nykyään mä voin kyllä hyvin, että se murehtiminen, se onkin, kun tajuaa, että mikä niin kuin oma ongelma on, eli se murehtiminen, niin sit, kun tajuaa, että se on, niin silloin se pienenee sen kokoiseksi ja sen kanssa pärjää. Ja nykyään mulla on kaikki ihan jees. Mutta mä aikani kyllä vetänyt semmoista kivirekeä perässä, ettei niin kuin mitään järkeä. Näin. Mutta nykyään kaikki jees. Ja sitten toisaalta mä en tajua, että miksi mä edes teen komiikkaa, koska mua ei enää ahista. Mistä se polttoaine tulee? Näin. Totta kai se on hyvä näin. Mutta niin kuin, se, että ei ahista, niin siihen on mulla auttanut semmoiset kaikki pienet, yksinkertaiset, konkreettiset asiat elämässä. Niin kuin esimerkiksi se, että mä en juurikaan lue lehtiä enää. Koska varsinkin netissä, kun lukee lehtiä, niin tulee semmoinen olo, että niin kuin, se vaan ahistaa, koska tulee semmoinen olo, että minä istun katsomossa ja katson, kun media pelaa minun peloilla ja tunteella tennistä. Ja mä en pysty mitään tekemään muuta kuin syömään popcornia. Okei. Kyllä te tiedätte, se on sitä. Yhtenä päivänä joku otsikko jossakin, niin, että hei, että saunominen on erittäin terveellistä. Mä oon silleen, oh joo. Yes. Sitten seuraavana päivänä tulee otsikko, että saunominen saattaa aiheuttaa syöpää. Mä oon silleen, oh joo. Ai joo, miten niin? Klik, katsotaanpas. Sitten siellä lukee, no teimme hiirillä semmoisen kokeen. Siinä kokeessa 14 nuorta hiirtä saunoi 10 tuntia päivässä 30 vuoden ajan. Ja vedettyjä johtopäätöksiä tehtyjen testin perusteella on todennäköistä, että saunominen tuossa mittakaavassa edesauttaa imusolmukesyövän syntymistä 3 promillella siinä tapauksessa, että ihminen on hiiri. Mitä? Seuraavana päivänä otsikko. Seuraavana päivänä on sitten joku otsikko, että niin kuin, jotenkin hiiret ovat hyviä pesäpallossa. Klikkaa kuvat ja katso tissit. Niin kuin, ei pysty enää. Menee niin kuin sipuli sekas. Läppäri kiinni ja hiihtämään. Koska se piristää. Hiihtäminen. Nämä on 36, minä voin hiihtää. Ensi syksynä mä täytän 37, mä lähden poimimaan sieniä, ettei voi sille mitään. Eikä mitään ruokasieniä. Te tiedätte oikein. Semmosta se on. Sekin, mikä on vähentänyt ahdistusta, niin oli se, että kun mä pidin sen vuoden tauon komikasta, niin mulla niinku kävi täällä jotakin. Että mä niinku lopetin niinku mielipiteistä välittämisen. Tai niinku mä tajusin, että mielipiteillä ei mitään merkitystä. Niinku, että mä en välitä enää oikeastaan niinku tietyllä tavalla. Totta kai mä oon ihminen, mutta että mä en välitä niinku kenenkään mielipiteistä liittyen mihinkään. Koska mulla ei omiakaan mielipiteitä. Kun mua ei kiinnosta omatkaan mielipiteet. Se vaan silleen, että pirun vapautta. Vaan silleen, että oh. Ei vaan ole niin mielipide. Joo. Mitä mieltä olet maahanmuutossa? No mitä mieltä sitä voi olla? Niin kuin, onko se niin kuin enten teelikamentti? No fuck you, ihan sama. Niin kuin, ei minä voi tietää. Minä käyn lukioon. Niin ei ole yhtä tai toista mielipidettä. Hölömät. Niin kuin, siitä voi olla mielipide, että pannaanko tämä pullo tähän vai tähän näin, mutta että sillekin on joku toinen ihminen, jota kiinnostaa enemmän. Silloin sillä on oltava mielipide, mutta mulla on ihan vitun sama, onko se pullo tuossa oikeasti. Niin sen takia mulla ei tarvitse olla mielipidettä siitä. Okei, saatteko ylös? Tehkää muistinpanoja nyt, koska nyt on se hetki. Se on aika jännä, kun mä jotenkin vapautun mielipiteen painosta, niin se on jännää, mutta se on myös outoa, koska kun meillä on alusta saakka opetettu, että pitää olla mielipide. Koulussa varsinkin, että sanottu, että sulla pitää olla mielipide ja sun pitää pystyä se perustelemaan. Koska sitten, kun elämä sulta kysyy mielipidettä, niin sitten pystyt perustelemaan ja kertomaan sun mielipiteen. No, nyt niin kuin mä sanoin, mä oon 36 ja tähän mennessä multa ei kukaan koskaan kysynyt missään mielipidettä mihinkään asiaan. Ei oikeasti vaan ole, ketään ei ole kiinnostanut. Ja ne on ollut oikealla tiellä, mulla ei ole. Niin mä ajattelin, että mitä seuraavat 36 vuotta olisi vaan, ja vaikka saunois. Olisi, että mitä mieltä saunomisesta, en tiedä, mutta mä menen sinne. Ja mä otan nämä testihiiret mukaan häkissä siihen, ne on hyvin ansioituneet, ne on antaneet kontribuutionsa tutkimukselle. Ja me saunataan ja puhutaan siitä, että kummalla on todennäköisemmin syöpä. Tai ei puhuta, eihän ne puhu, mutta kehon kielellä me viestitään. Hiirit on hyviä siinä. Se on jännä. Ei ole vaan kysytty mielipide. On! Anteeksi. Kerran on kysytty mielipide. Kun mä olin Prismassa, niin semmoinen täti maistatti maksamakkaraa, niin se antoi mulle semmoisen kupin ja kysyi, no?
Mutta en sanonut mitään, koska se on makuasia. Ei se ole mielipidekysymys, se on makuasia. Ja niistäkään minä en yhtään kiinnostunut. Näin. Joten sekin on aika helppoa. En muutenkaan on vähentänyt Prismassa käyntiä. Se on jännä. Mähän on... No, te mietitte koko ajan, että kerron nyt vihdoinkin, mistä tuo murre tulee. Niin, sitten tulee Saarijärveltä. Ja mun mielestä on turha kertoa, että missä Saarijärvi on, koska kuitenkin muu Suomi on Saarijärven provinsseja. Niin, mutta mä asun Helsingissä kyllä. Mä asun Helsingissä ja siellä on jännä, että mä asun semmoisella seudulla, missä on tosi värikästä porukkaa, kaiken näköistä, joka paikasta, joka näköistä porukkaa. Ja mä en tiedä, miten se Tampereella on, mutta Helsingissä kun kaksi mustaa miestä jossakin kadulla tai julkisella paikalla tapaa, niin ne aina niin tuntuu, että ne tuntee toisinsa, ne niin tervehtii aina ja ne ottaa sen, ne pysähtyy ja tekee niin hienot manöverit ja tekee niin mieli pysähtyä ja jää kattoo. Ne ottaa sen niin huolella toisensa vastaan ja niin kuin, aina silleen, että all right. Siis, ja mustalla miehillä en tarkoita tällaisia just niin kuin Jani Toivolan tyyppistä hahmoa, joka ikään kuin kuuluu kalustoon. Mä tarkoitan mustalla miehillä semmoisia niin kuin rehellisiä lainakavereita Afrikasta. Semmoisia, jotka on tullut Helsinkiin jostakin Tanskasta rekan akselin päällä tammikuussa. Ne on pitänyt 48 tuntia Red Bullin voimalla siellä ja ne on roikkunut yhdellä sormella siellä öljyisessä pultissa. Ja ne on ansannut sen ja sitten ne tulee Helsinkiin seisoo torilla jonkun tunnin ja yhtäkkiä niillä on siivousfirma haalari päällä. Ja iltapäivän mennessä ne on siivoamassa Cinderella hyttejä. Ja ne siivoo hyvin, koska ne on lääkäreitä ja lakimiehiä ja muuta. Mutta, että... mutta niin, sitä porukkaa oikeasti. Ne kun tervehtii toisiaan kadulle, ne on vaan silleen, hello George, how you doing George, how you doing, all right, you know George, Frankie, all right, high five, low five, every five, ha, how about some chocolate, dancing, music, you play the drums, I play the banjo. Ihan sama mitä, mutta siinä niin kuin aina, ihan sama, se on aina vaan silleen, että yes, teach me, Mr. Africa. Niin kuin, ja, se on jotenkin hieno. Enkä mä sano, että se on parempi. Se on pikkasen erilainen kuin minun kerrostalon rappukäytävässä. Siellä joku kolehmainen hiihtää vastaan ja se niin kuin viestii jokaisella solullaan silleen, että älä yritä tervehtiä kyrpätä, mä murhaan sun perheen tiistaina. Tää on ihan hyvä näin. Tää on ihan hyvä. Se on niin kuin, silloin kaikki selvää oikeasti, että sinä asut tuolla, minä asun tuolla. Mennään sinne. Kaikki on hyvin. Jos tulee sota, kansannousu, tullo vai joku muu tämmönen Forsima jeuri, niin sitten ehkä mietitään, että tehdäänkö yhteistyötä, mutta siihen saakka, niin fuck you. Ja kaikki on hyvin. Enkä mä sano, että kolehmaisen meininki on huonompi. En sano, että kolehmaisen meininkissä mitään vikaa, mutta jotenkin vaan tuntuu, että siinä ei kaikki samat lämmön säteet välity. Se voi olla tietenkin minun ahdasmielisyyttä. En tiedä. Sitten mä mietin, miksi ne mustat jätkät kaikki ottaa oikeasti toisensa haltuun silleen kadulla. Eihän ne voi kaikki toisiaan tuntea, kun niitä on Helsingissäkin niin paljon. Eikä ne kaikki ole muslimiveliä, jolle se on tapa, että ne aina tervehtii ja niin kuin tekee se homma. Mutta musta tuntuu, että mä tajusin sen syyn muutama vuosi sitten, kun mä kävin Tokiossa. Ja se oli, mä kävin Tokiossa ihan 2 kuukautta sen hullun tsunamin jälkeen, silloin kun siellä oli se tosi iso. Ja siellä oli kaikki turistit hävinnyt koko kaupungista ja näin. Ja ihmisiä siellä kyllä on, koska siellä on 37 miljoonaa ihmistä siellä alueella. Se on tosi paljon Saarijärven pojalle. Se on tosi paljon. Turisteja ei ollut. Sitten kun mä menin jonnekin Tokion metroon, niin sieltä vaan tulee, se tuntui niin kuin jatkuvalla hirveällä painilla, semmoinen pelkkiä japanilaisia pukuukkeleita niin kuin, ja salkukäessä. Niin jotenkin siinä menee sekaan, se tekee mieleen mennä. Mikä se on, niin kuin, että jotenkin kerrankin tuntii olevansa iso mies. Ai, I am a giant from Europe, arigato, tai etenkin niin kuin oikeasti tekee mieli mennä sinne, että minä kokeilen sitä tukkaa, onko tämä aito. Niin kuin, eikä rasismia, vaan uteliaisuutta, minä olen ylioppilas näin, mutta kuitenkin, niin kuin, että jotenkin. Se vaan lähtee ihan lapas, että sille, tulkaa tänne, isi tekee teistä keiton, hei. Näin, jotenkin. Siellä oli niin yksin, ihan eri. Ja sitten kun siitä osastosta bongas niin kuin yhden länsimaalaisen. Että mä näin sieltä, erotin jonkun niin kuin hollantilaisen naisen, niin mä katoin sitä naista silleen, että hei,
tee niinku itseä tykö, ei silleen seksuaalisesti, vaan silleen, että hei, huomaa. Ja se nainen teki mulle samalla tavalla, hei. Se oli niinku joku jännä. Eihän kukaan mene Tokion tutustumaan hollantilaisiin tai suomalaisiin. Mutta kun meillä oli jotenkin semmoinen ilme molemmilla naamalla, että jos tässä joku hässäkkä tulee, niin me ollaan pari. Heti kun löytyi yksi, tiedättekö, yhteinen nimittäjä, eli ihon väri, niin ne heti varmaan luonnosta alettiin niin kuin bondaamaan. Sitten, se on se mun teoria. Heti alettiin niin kuin miettiä, että ja sitä samaa mustat miehet tekee Helsingissä. Ne vaan niinku, ne vaan verkottuu siltä varalta, että tulee hässäkkä. Ne rekrytoi porukkaa, ihan just in case. Ne vaan silleen, hello Joyce, how you doing Joyce, alright, listen to me, come here, listen to me. Meet me tonight, midnight. You bring the mud cake. Frankie will bring the PlayStation. I will bring the spliff. It's gonna be a revolution. Not a very long one, but anyway. Then we will go back and clean the fucking ferries, okay? They have to be clean. Sitten sanotaan, että jos Suomeen tulee ulkomaalaisia, niin sanotaan, että niitä pitää niin kuin sopeutua suomalaisuuteen. No totta kai, aina pitää sopeutua joka paikassa. Mäkin menen Tokioon, en mä voi mennä niin kuin munasillaan kroksitelassa hyppiä keskelle katua, että tappada, tappada. Niin kuin, et, se tulee heti, ääri katoa, haa, puh. Ja se niin kuin vaan, totta kai pitää sopeutua, mutta se niin kuin... Mun pointti on se, että ei pidä sopeutua liikaa, ettei kannata vetää överiksi sitä. Et jos tulee niinku Suomeen, ei kannata saman tien jostain lentokentältä tai jostain vastaanottokeskuksesta hiipiä niinku aivan intupiukena jonnekin Suomi-instituuttiin silleen, että hei, ja hiero mämmiä joka puolelle, mahtavaa homma, tekee hyvää sielulle ja ruumille ja joku Väinö myös lakki päähän. Ja, no niin, nyt lähtee, joo, kertokaa mielenkiintoisia yksityiskohtia ampumahiihdosta. Ja niinku, ei vaan tarvi vetää överiksi tai niinku... Että liian pitkälle, joku raja pitää olla. Mä tarkoitan sitä, että ei minä halua nähdä jotain somaalia, jolla on niinku takatukka ja lonkero kädessä. Moro! Jutellaanko jutilasta? Niinku, ei vaan tarvitse tehdä sitä. Niinku, ei sen tarvitse viestiä niin pitkälle, että se tulee tilanteeseen jollakin niinku madallitulla bemaarilla, missä on tummat takalasit ja niinku hirveä tsuppari jytkyttää, kun se kuuntelee liian kovaa Juha Tapioa. Ja niinku, ja sit se nousee sieltä ylös ja hiippi kroksit jalassa ärkioskille tekemään pitkävedon. Ja niinku älypuhelin sois vastaan, no haloo, mitä isääntä? Niinku, ei se ole somaalin tehtävä oikeesti. Sen tehtävä on olla pitkää laihaa, mennä liukuportaisen silleen, all right. Minulla ainakin kelepää. Tämä ei ole mielipide, tämä on tieto. Niin mä ehdotan, että niin tulkaa pois sieltä Suomi-instituutista, tulkaa niin puoleen väliin vastaan, että opettelette vähän kieltä ja näin. Kaikkia herkullisia sijamuotoja. Allatiivi, illatiivi, bemareitse, prolatiivi. Lukio. Jotkut miettii, että prassa oleeko se sille, että se onkin lukio. Niin... Ei. Mä vaan pääsen siitä läpi.